Missä se nyt lukee? Jahas Seppo, onko maha täynnä? Onko näytä? Tässä näemme paskakaivon vastaava Seppo Antoniina Rooman. Ja nuuskatykkibisneksen pyörittäjä, joka siis kaatui epäluotettaviin liikekumppaneihin, Antti Luka Virkkula. Sitten siirrytään raskaaseen sarjaan. Spec Ops. Arto Akassi Sniper 800 meters everyday ruotan. Tower of Turp. Näpityksen mestari. Mones päivää menossa riittääkö sormat vai täytyykö käyttää varpaita? Pystyy sanoa, että noin aletaan keskiviikkoon ja perjantaina lähti mopo. Mihin suuntaan? Ehtoona lähti mopo. Heikka lähtee kattoo, löytyykö mopo Turun suunnasta. Tuskin. Selvä päivä ei ole näköinen. Sami, my lovely friend. Mies, joka on rahdannut tavaroitani ympäri Eurooppaa, ottamatta juurikaan vaivan palkkaa. Kiitos hänelle siitä. Böö. Vittu perkele, mitäs tässä hieno homma sä olit saanut?